Haluaisitko sä tällaisen ohjelman? Ei. Joo, sä saat sen. Ole hyvä. Mikä toi oli? Torvi! No niin on. Käyrä torvi. Sitä kuulutti. Siinä on se patarumpu. Kyllä. Ja täällä on se torvi. Olisiko patarummut? Okei. Ne on ehkä munkin tämmöisiä. Niistä kuuluu kiva ääni. Olisiko niitä mukava paukka? Hei, hei. Sano hei. Hauska nähdä, anna palin nallalle. Joo. Missä ne sellot istuu sinne orkesterissa? Katsotaan sinne. Just. Sä tiesit senkin. Aikamoista.